Ehkä semmoinen tekemisen meininki tai sellainen tehdään niinku ihmisten kanssa ja ihmisiä varten. Postituksen puolella tosiaan jaetaan niinku, sisäistä postia ja se on siis lähinnä sellaista, että meillä on niinku todella tarkat rutiinit tai mitä tehdään niinku päivittäin. Yhdessä tekeminen tai silleen, että pääsee tiimissä tekemään. Ja jotenkin ehkä siitä saisi sellaisen kuvan, että se on sellaista tosi tiivistä. Mutta sitten se on vähän niin kuin sitä, että sä itse pääset tekemään, mutta sitten sä pääset aina kysyä kans apua. Tai sitten saat sen jonkun toisen siihen katsomaan sun kanssa niitä niinku juttuja. Mun mielestä tosi hyvän. Se on niinku, siitä mä oon ollut tosi tyytyväinen, koska periaatteessa voisi sanoa, että se perehdytys edelleen jatkuu, koska aina voi kysyä apua. Se on musta niinku tässä työssä ollut ihan parasta, että aina niinku, jos tulee mikä tahansa semmoinen ihan vaikka tyhmäkin kysymys, niin voi vaan kysyä apua ja aina vastataan eikä yhtään niinku sanota, että niinku pitäisi tietää jo.